Healeri. Ja mä otan pingo 550 on word. Mut sit kun se health swappaa, niin mä shadowsteppaan ton toisen priestin kimppuun. Mut sit se kyllä menee siihen vittu palloon. Tää sä saat down, setät sieltä 500. No se, et vedetään health swappia asti tohon healeriin. Joo. Nää jatkuvasta healeria meessä tohon toiseen ja... Ei kyllä meidän mielelläni paukuttaisin Vittu mikä tää... Lightvelli voi jumalauta. vittu. Ai siihen kuoli healeri. No jos ei osannut sitä vitu health swappia, tai sit sillä ei oo sitä. En mä tiedä sillä kai ollu sitä. Eikä mitä vittu. Mikä toi joku Ai, mulla holy on priesti, ei sillä kai ees oo sitä. Muako tää paukuttaa, mitä vittua? Hei, tuu nyt jumalauta tappaa Vittu tää. rooted. Vittu! Onks tää No molemmat elossa! Ei ku... Siis toinen vaan hiilaa vähän aikaa. Oi vittu, toi oli arsasta. Kyllä tää nyt pitäis mennä tää paskalle. Perustyylillä. Onni, win. Kulttas vaan. Vittu se hiilas milliin, vaikka se kuoli sekunnissa.